Tervetuloa taas kerran kanavalle. Tänään mä tarvitsen teidän apua. Avun tarve koskee tällä kertaa fättirenkaita. Tuossa mun kanjonissa tuli Maxxiksen 3,8 tuumaa leveät renkaat. Ja ne ei ehkä, ne kyllä näyttää aika leveältä, mutta ne ei ehkä siltikään ole parhaat lumikelillä. Oletetaan, että sitä lunta tulee vielä joku päivä. Maksimaalinen pinnalla pysymiskyvykkyys saadaan maksimilevyisillä renkailla. Kaksiseisko puokkivanteille ne näyttää olevan noin 4,5 tuumaa leveitä renkaita. Mutta se ei ole ihan itsestään selvää, että kuinka iso ero siinä on ja mitkä on isoimpia renkaita. Sitten tulee tietysti toi, että kuinka iso rengas tänne etuhaarukkaan ja erityisesti kuinka iso rengas takahaarukkaan sopii. Mä oon kerännyt tämmöstä taulukkoa, mikä on Google Driveissa jaettuna. Tuossa alhaalla on linkki. Ja nyt jos teillä on tietoa renkaista, jotka mulla puuttuu tästä listasta, tai tiedoista johonkin tiettyyn renkaaseen, mikä puuttuu mulla tosta listasta, pistäkää kommenttiin, niin täydennetään tää. Saadaan tämmönen joukkoistettu tietojen keruu. Rengasvalmistajat ei oikein kerro kaikkia asioita, varsinkin toi paino on semmoinen asia, mitä ne ei ole kovin innokkaita kertomaan. Ja sitten toki ne renkaan mitat, niistä ei aina saa ihan todellista tietoa. 2,6 rengas ei välttämättä ole sen pienempi kuin 2,7 puokki. 2,7 puokki on vähän matalaprofiilisempi ja sitten 2,7 puokki ei saa 4,8 leveänä, vaan se on 4,5 leveä. Mutta se, että kuinka se rengas menee lyttyyn, littaan, painuu kasaan siinä maata vasten, niin se on vähän semmoinen vaikeasti mitattava asia. Se mikä kiinnostaa on se pinta-ala, mitä maata kohden tulee, eli kuinka pieneksi se renkaan pintapaine saadaan. Sen lisäksi tietysti kiinnostaa se, että mahtuuko se pyörimään. No, mä oon listannut nämä renkaat, täällä on renkaan brändi, merkki, renkaan mallinimi, sitten täällä on renkaan nimelliskoko, täällä on 2,6 ja 2,7 puokkeja renkaita. Mä oon nyt rajannut, että 3,8 on kapeampia, mitä mä oon listoille suostunut ottamaan. Sitten renkaan halkasia, ja täältä nyt nähdään, että pienimmät renkaat, esimerkiksi toi 4,5 Northin Husker Du, on 73 senttiä kokonaishalkasia. Ja isoimpia renkaita, mitä nyt on löytynyt tietoja, esimerkiksi Pontragerin Barbegatsi 79 senttiä. Ja sitten täällä listan lopussa on V-Rubberin Snowshoe 2XL, mikä on myös 79 senttiä. Ja noin muut renkaat sopii siihen väliin. Toi Manitoun Mastodon X-keula, sen pitäisi pystyy hallittamaan tämmöinen 79 senttinen rengas. Ja useimmat jäykät keulat pystyy. Rokkarin Pluto, sinne ei mahdu nämä kaikkein suurimmat renkaat. Kuinka iso mahtuu Plutoon? Enpä muuten tiedä. Renkaan halkasia on helppo mitata. Pistetään rengas pysty suoraan vatupassilla, mitataan sitten kuvion päältä, että kuinka iso se halkasia on, kuinka korkealle se rengas yltää. Säde kertoo lähinnä sen, että mitä se vaikuttaa tuohon keskiön korkeuteen. Säde on tietysti puolet halkasiasta, sitä ei tarvitse erikseen mitata. Renkaan leveys. No nyt varmaan pitää standardisoida johonkin ja tuollainen 80 millinen vanne on kuitenkin se tyypillisi, eli sun ringille Mulefute ja sitten tää DTM-PR2250, niin ne on näitä 80 millisiä. Surlyn Snowshoe on 100 millinen, se levittää renkaan profiiliin ihan selkeästi, näissä fäteissä sillä on tosi iso vaikutus. Ja sitten toiset käyttää varsinkin kesällä jotain 60 millisiä vanteita eri merkeiltä, esimerkiksi Nextin hiilikuitosia. Niin niillä se renkaan profiili pyöristyy ja sitten tulee vähän niin kuin kapeampi. Se vaikutus on todella iso.
Puhutaanhan tässä nyt kuitenkin 20 millistä näiden rengas, näiden vannekokojen välillä. Eli jos sulla on rengas asennettuna tuommoiselle 80 milliselle Mulefutille tai DTlle, niin sitten ne tulokset kelpaa tänne ihan hyvin. Ja on niitä toki muitakin vannemerkkejä, joilla on toi ehkä tyypillisin koko. Painot. Tyypillinen fättirenkaan paino on tuollainen 1200, vähän reilu grammaa. Köykäsin, minkä mä oon löytänyt, on Kendon Juggernaut 26 tuumaa kertaa 4 tuumaa. Se on selkeästi köykäsin, mutta toki se on kaposinkin. Ja sitten toi Panaracer Fat Nimble, kans 4 tuumaa leveä 26, niin se olisi niinku vähän vajaa 1200. Ne on niinku köykäisimmät fättirenkaat. Jos tuolla jossain ajetaan kunnostettujen polkujen fättikisoja, niin nämä on varmaan ne renkaat. Sitten jos ajetaan täällä paikallisilla poluilla vähän huonommin ylläpidetyillä, niitä kyllä ylläpidetään tosi hyvin, mutta jos lunta tulee, niin ne on välillä pehmeät, niin silloin mennään tonne 1200-1300 grammasiin renkaisiin. Ja sieltä esimerkiksi, no toi Pontragerin Barbekatsi, mikä varmaan 2,5 puokkikoossa olisi erittäin kätevä rengas, jos niitä vaan saisi ostettua, 1240 grammaa. Ja sitten, minkä mä nyt itse ensimmäisenä tilasin, on toi 45 Nortin Dillinger Vitone, 4,5 tuumaa leveä 2,5 puokki. Ton Dillingerin halkasia multa tästä listasta puuttuu, mutta se sinne ilmestyy ihan kohta pian. Ja samaten leveys asennettuna tollaselle 80 vanteelle. Mutta hei, jos teillä on tietoa näistä puuttuvista soluista, pistäkää tuohon videon kommenttiin alas, niin mä koostan tämän listan sitten täydelliseksi. Niin täydelliseksi kuin sen saa. Linkki tähän taulukkoon on tuossa alhaalla. Tuossa noin. Siitä löytyy tiedot. Kiitos kun autat. Ja hienoa, jos saat jotain hyötyä tästä. No niin, sen morjens.